rakas Kipe. Oikein mukavaa syntymäpäivää. Menen mummun luokse kylään, mutta toivottavasti löydät tämän kakun, jonka jätin sinulle ja pidät siitä. Nähdään myöhemmin. Terveisin Alpo. Vittu. Kakku. Hyi saatana. No, kai se on pakko syödä kakkua, kun ei vittu viinakat tarjolla. Mulla menee vähän pakki sekaisin tuosta makeesta. Tästä ei mene. Vittu, sä oot kyllä hyvän näköinen kommis. Hei, hintari! Mitä sä sanoit? Maistuuko Pekkulin kuorrutus? Vittu! Mä tapaan koko talon, saatana! Vittu, mikä sitä oli? Saatana, se on myöskin! Vittu, mä tuun ulos! Vittu, mä hakkaan tätä! Homo! Hintti! Saatana, se oli! Päästä ulos! Päivää Kipeä, ole hyvä lahja. Kiitos, kiitos. Mitäs täällä on? Avaa se. Mitä saatanaa tää on? Paskaa! Ne koiran paskaa! Mä löysin sen tuolta pihalta. Se on varmaan tullut joku koiran periseitä pihalta. Mitä mun pitäis täällä paskalla tehdä? Niin. Siis jos ei sulle kunnon paska kelpaa, niin kyllä mä sen kuule itekin saan kuule käytetty. No pidä paska, satanan paska pää. Selvä. Ei saa. Ei vittu. Mikä vittu sua rantala oikein vaivaa? Miksi sä voi olla tavallinen naapuri? Miksi sä pitää olla tolleen häiriintynyt kusipää? Mitä sä tarkoitat, Kipe? Vittu, sä voit omassa himassa tehdä mitä tahansa sä haluat, mutta tänne sun ei noita satanan paskapervuiluita tarvit tulla levittää. Vittu, joka päivä tuu kertoo, mihin sä oot runkalle ja missä navetassa käynyt panee ja mitä. Vittu, meitä ei kiinnosta semmoset asiat. Niin justi, meitä ei kiinnosta. Niin, ei kiinnosta. Sano nyt vaan, mitä sä yrität sanoa. Sun pitäis hakeutua jokin hoitoon. Niin kuin esimerkiksi psykiatrin valota aikataan. Siis anteeksi, siis teinkö mielestä mä en muka kaipaa jotain hoitoa vai? Joo! Joo! Yeah. Selvä. Jos teidän mielestä mä tarvi hoitoa, niin... Niin, kyllä tekin tarvitte kohta hoitoa. Parat! Parautukaa massamurroon! Mukava olla taas kotona.
Mikä ihmettä täällä on oikein tapahtunut? Oltiin mummulassa ja kaikki oli niin ihanasti, kuunneltiin yhdessä Jumalan palvelusta ja syötiin rusinapullaa. Mä tuun kotiin, että täällä on joku kauhean merilöön ollut taas. Mitä? Mitä on sinne suhtona? Kato, talkkari morjes. Hei, sori, täällä menteli, mutta piti vähän ojentaa, ei ihan vittu. Toiks? Voi jumalauta, on tulossa kiva ilta, saatana. Ai ai. On kyllä sitä vihreitä juoma. Tää on kyllä hyvä. Sulla on kuulemma synttärit täällä. Joo, ihan totta. Joo, pitäisikö onnitella jotain? No joo, monet ihmiset antaa sitten lahjojakin jotain, teikö partavettä tai, viinapullon. Mitä? Siis herralle, kun lahja pitäis vielä hommat? Ymmärrätkö sä saatanan kipeä, että kuinka paljon muita vituttaa, että sulla on synttäreitä ja meillä ei oo synttäreitä? Sä saat lahjoja ja me emme saada lahjoja. Vittu, sä oon päästä puolta niin kyyttiä, että me emme päästä vittu. Haluatko sä lahja saata? Mä annan sua kunnon lahja saata! Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Paljon onnea kipeä! Paljon onnea vaan! Vittu! Saatana, että teki hyvää. Se on mun ystävä. Pekkuli, mitä vittua sä puuhaat? Vittu, sä oot jätkä sekasi! No niin, herra Rantala. Aloitetaanpa ihan alusta, että mikä sai sinut vastaanotolleni? No, kaverit sanoi, että mun pitäisi tulla käymään täällä tai jotain. Mielenkiintoista. Ystäväsi siis kehottivat sinua hankkimaan apua. Miksiköhän näin mahtaa olla? No, ehkä mä oon tehnyt elämäni varrella semmoitteita asioita, mitkä saattais vaikuttaa ehkä vähän oudolle. Kuten esimerkiksi se kerta, kun mä jäin kiinni, kun mä runkkasin jammusalaatteja. Ehkä sekin oli vähän outoa, kun jammasin niiden hyllyn taakse ripulissa koirapassa. Juu, silloin kerran mä nauhoitin niiden filmien päälle lapsipurnoja, taisin poliisitkin vähän vihjata asiasta. Enkä mä siellä kennelissä kyllä ihan rahan takia töissä ollut. Spermaa yliöpusta. Sit mä panin 2 jalkasta, sit mä panin 3 jalkasta, sit mä panin 4 jalkasta, sit mä panin 1000 jalkasta. Eli semmoista settiä. Mielenkiintoista. Vannon, ettei tuo hirviö pääse ikinä tältä pihalle. Mutta eikös hänen voisi kokeilla sitä uutta kehittämään niin hoitomuotoa, elektrofyysistä psykoterapiaa? Pekku, tiedätkö mikä tää on? Tää on horoskooppi. Mä sain tän lahjaksi Albertin olta. Muistatko sen, se on siellä vaan ruotsissa? No, tää on kuitenkin hyvä vehje tän. Täällä voi täällä baarissa kattella tällain porukkaa. Kattelee ämmiä, se näyttää suoraan sieltä pisteeltä, että millä prosentin todetaanko sillä sä saat siitä. Ei. Nää näkyy kahtelua, tää on rikki. Missä se on rikki? Kato nyt kun... Nyt on vitu meidän saalista. Suonet anteeksi, Pekkuli, hetken. Mä käyn vähän horoskooppaille. Hyvää iltaa, arvon neidit. Ja hyvää illan jatkoa vaan.
sitä. Missä se on? Siellä. Perkele, korkeus. Nyt on täys sata. No niin, anna mä arvaa. Oliko se taas sammuneen asia hiekkalaatikolla? Erittäin hyvin. Hei moi. Jaahas! Taitaa rillipäällä viina sittenkin maistua, vai mitä? Eikä, mutta kyllähän sä tiedät, että en mä tätä viinaa jo. Se oli toi Pekku. Kyllä sä, Alpo, tiedät, että mä en kovin helposti hermostu. Mutta mitä muuta mä tässä maailmassa vihaan niin paljon kuin valettelevia nörttejä, jotka varastelee muuten viinoja? Nyt katsotaan, kestääkö nörtin naama valorauta? Vieläkö viina maistua? Saatana mun viinalasi! Hyvä mä! Tuossa kyllä mun pitäis itse asiassa lähteä, mä oon vähän myöhässä, mulla on se yks palaveri tuolla. No niin, pitäis olla menossa jo. Aina saadaan miljoona laivakaupat, mistä sä puhuit. Just se sama juttu on tossa. Mä annan nyt ees, mulla on sun numeros, niin sitten sä voisit viedä mut ajelulle sillä Ferrarilla. Sit kun se tulee sieltä huollosta. Joo, se varmaan käy ihan hyvin. Tossa on numero. Kyllä se onnistuu. No, mutta jos mä soitan sulle, niin sit sä saat mun numeron. Joo, siis soitan vaikka viikon tai puolen vuoden päästä tai jotain. Ei sinne mitään kiirettä ole. Mä soitan sinne. Joo, kato. Mä näytän sitä tätä noin, onko se horos? Sitten joo. Kipe, ei tää oo sun numero. Tää oli sun vitun pizzeria. Mä vittu annoin sille persettä, kissa. Asiahan on nyt niin rantala, että teidän kalloonne on asennettu tällainen mikropiiri. Mikropiirin tehtävänä on ehkäistä elektroniterapisesti epäsosiaalisia käyttäytymismalleja,
eli suomeksi. Jos ajattelette jotain perverssiä, niin laite antaa pienen sähköiskun aivoihisi. Hyvä. On aika suorittaa testi. Katsotaanpa kuvia. Hyvä. Seuraava kuva. Hyvä. Sitten neutraalit kuvat. Mielenkiintoista. Tämä testi taisi mennä ihan päin vittua. Tästä toi jätkä on ihan täysin sekasi. Joka tapauksessa meillä ei ole varaa huonoon julkisuuteen. Hei, pistäpä Rantalan taskuun parikymppiä. Lähetä takaoven kautta pihalle. Me ei olla koskaan kuultukaan koko jätkästä. Ja boom! On tää nykyajan pornografia. Joo. Mimmi ottaa 4 kullia yhtä aikaa perseensä ja samalla soittaa palaleikalla ripas. Mut ne on kato eskimoita. Se kuuluu yhteen kulttuuriin. Aika hyvä musaa. Minä saa Alpo on menossa. Mä ajattelin tuonne parturiin mennä. Tarvis kuulemma rahat tänne. No minkä hyvä nyt sulle niitä on? No vittu sä et niitä parturiin tuulla, anna ne rahat tänne. Voi että mä taaskaan päässy sinne parturiin. Tää alkaa ole niin epäsiisti tää letti, mummokin valittaa. Paina mummoos turpaa. Älä mulle itke. Kato siellä. Se on kyllä mainio pikku vekoti. Horoskooppi. Paras synttelilahja ikinä. No, anna se mulle sitten. No kato kun en anna. Jaaha. Oi, anna se tänne ennen kuin mä hermostun! No maksa nyt parikymppiä. Okei. Okei. Siinä. Okei. Hei Kipe. Sähän oot mulle 8 000 velkaa. Voisitko sä yhtään lyhentää sitä? Ees parikymppiä tai jotain. Ei mulla kato, sori, mulla ei oo yhtään käteistä nyt päällä. Hei jätkät, mä menen käymään siellä oivassa. Jos sieltä löytyis vaikka kunnon römpsää jakeleva lutka. Mitä? Mitä vittu osaa täällä se vittu homo? Mitä vittu osaa leikit vittu paska, hä? Paska! Rantala, joko ne päästi nyt pois sieltä mielisairaalasta? Kyllä päästi, mutta ne asensi mun päähän sattien laitteelle, että aina kun mä teen tai ajattelen jotain tuhumaa, niin mä saan sähköiskun aivoihin. Ai jaa, katos tätä. Sen mä haluan nähdä, koska... Siinä lukemis! Ei vittu, se pää varmaan räjähtää kohta. Terve! Tilatte pizzaa? Vitut tilattu! Sun muija soitti, sano nimen Kipe. Ei kyllä, en saanut selvää tilauksesta, niin on kaikki pizzat. 87 €. Mä en maksa sulle senttiäkään. Niin, painu vittuun sitä saatana karvanaama, me helvetti. Lauta! Arvasin, että on taas jotain teidän paskajuttuja. Tällä kertaa te maksatte, tai muuten saatte maistaa svastikan kebab-spesiaalia tuomiopäivän rullaa. Ja sen verran tuli, kun mä tosta vedän foliot auki, teistä joka ikinen kusimulukerro tukehtuu sekunnin murtoosissa. Tänne tulee semmonen maustelaskelma, että mikään ei elä kuukausi.
kuli mitä vittu! Äänäs kossu. Ei kuule kossua sulle enää koskaan. Sä oot tuomiopäivän rullaa niin syvällä kitarisoihin, että se pursu on enää sitä ihan pörsästä pihalle. Sun pitää auttaa meitä. Mikä ne tuli? Ei mä tiedä. Vittu vedetään turpaas. Hei, odota, odota. Avaa vessan ovi. Rantala, kato tätä! Sun mennä on tulla ulos. Ei saa olla. Ei jaksa. Mikä toi on? En tiedä. Rantala on kuollut! Rantala on kuollut! Rantala on kuollut! Pidättekö vittu ryppä! Ryppä! Rantala on kuollut! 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 Meikä on palannut. Mutta miten se on mahdollista? Sun pääshän räjähti! Mä vähän hulluttelin teidän poikien kanssa. Ei mulla mitään laitetta edes päässä ollutkaan. Heti kun ne päästi mut sieltä sairaalasta pois, niin mä kaivoin sen helvetin koneen nenän kautta pihalle. Sit mä tulin tänne ja teeskentelin, että mä oon ihan sikatuskissa nyt. No mikä vittu toi ruumis meidän vessassa on? Jaa, niin se ruumis, juu. Kuule, mä löysin tuota pervoklubin takahuoneesta. Se oli varmaan vetänyt siellä spedeyverit. No, kuitenkin, mä otin sen mukaani, sitten mä toisin teidän WC:c, mä vaihdoin sen itteni tilalle, leikkasin sieltä pään irti, sitten mä poistuin ilmastointikäytävään pitkin pois. Ja tää koko homma toimi teihin ihan täydellisesti. Sä varmaan halusit siivota sen vittuun sieltä. Kuule, Skipe, kun se ruumi lämmittää, niin siitä saa vielä ihan hyvät kyydit. No kai, tota kerran vois koittaa.